Meneekö? No niin, moro! Täällä sitä ollaan taas haasteiden ääressä. Tämmöiseltä tupettajalta kuin Pinkki Viini, niin tuli tämmönen kalapuikkohaaste. Tää oli lähetetty muillekin, Laapotille ja Hampaattomalle Läskille. Oli kans. Hampaaton piti muistaakseni 2-5. Pinkki Viini 16. Pinkki Viinin mies Toni veti 35. Annanko mä Laapotin? Laapotti 35. Joo, en tiedä. Annetaan aika satsi tässä. Tässä on 50 nyt. Ika painava. Ei kai siinä. Niin, mulla on tässä vähän dippiä. Tähän normaalia kermoviiliä, naturellia. Sitten vähän tämmöstä maustetumpaa, eli jos näkyy. Valkosipuli, chili. Sitten mä otin vielä tuohon tuommoista makeeta chilikastiketta. En tiedä, sopiiko yhteen. Katsotaan. Joo, eikä siinä. Lähdetään yrittämään yhtään tiiä, että voi että. Niin onhan nämä muutkin tehnyt näitä, olisiko Suvi ja Juki on kanssa yrittänyt. En muista yhtään paljonko he vetivät. Eikä sen. Lähdetään menee. Otetaan ensin ilman mitään dippejä. Joo. Tätä kauaa aikaa mä söin. Ei kyllä yhtään nälän olta. Katsotaan, montaks menee. Mä en muista aika nopea tulee makuväsyli. Koittais kahta kerralla. Juomana vettä. Tää yrittää mahdollisen nopeasti. Mutta eihän tää nyt siellä aikakisa ollut. Taas tulee vähän tämmöstä mykkäviimiä kuin sulta. Oho. Pakko yrittää taas ainakin sen haasteen lähettäjä peitota 16. Joo, tähköhän siirtyä jo dippeihin. Dippeihin. Koitetaanpas ihan tätä naturellia.
Ja kirpeet valuu jo. Voi että. Ne on rillit pois, kun valuu. On hyvä hääpäivä ateria. Täyttäminen on. Varalta ämpäri tänään. Sattuu. Että poplauttaa. Täällä on vielä vettä. 14 on mennyt nyt. Enti ollut parempi tänään naturellista tuo valkosipulit sii. Minä kumpaakin. Kaikkiassa. Joo. Mä luen maha jo nyt. On tässä työmaata. Vähän vettä tähän. Tuota lorraa. Saattaisi ihan vähän. Oho, ihan vähän. En tiedä tuo makia siinä. No? Joo. Minä henkeen juttu. Kaikkeessa ihminen lähtee mukaan.
No. Kyllä maistuu ja puhuu. Monta. 28 nyt vietty sitten, kun sä oot ne. Hmm? 28. Syöty nyt. Siis syöisi loppuun. Enää jäljellä. Enää. Niin. Pyhä hiastu. Tahtiin. Vähän tuolta näyttää. Kolmekymmentä. Sekin mennään. Tässä on tuulati olla. Tulee tuskaa. No nyt jo tuskaa. Mä pyörän suuhun. Hyi helvetti. Mm-hmm.
4. 4. Miten tämä on näin lämmin?36. Mentiin Saapotin ja... Saapotin ja Toni eilen. Minä tökkii aika pahasti. Taasa murinaa ja äinä. Ei muuta pysty. Neljäkymmentä. Pitääkö pistää uunin toinen pelti? Ei. En tiedä, tähänkö se tykkää. Mä oon ruokaa. Mikään. Tuppaa.
akoperilla pyyhittävä, aivan naama. Oh. Kahdeksan ennen. Ennen. Niin. Entä laattokohde? En tiedä. No enää kuutta vaille. No viittä vaan, että olen tää laatta. Nyt kun on löyhtäyt. Hyppele vähän. Pyöriin suurta. Onne huulia. Vielä tämä se yhden poista. Tai puolikkaan. Pääset yli. Nyt on tahtojen taisto. Ei vittu, jos mä kun tuota yhdentään syödyä yllättää pihalle. Enää enempää jo ei.
pysty. Ei. Ai vittua. Ai kolmia vaille. Mitä? Täällä olisi ollut vielä se viimeinen. On niin paskan maku sitä, voi hyvä. Eli ei ensi viikolla kalapuikkoja. Eihän sitä tiedä. Vittu kaksi. Tehdään sitä yksi bonus. Voi vittu. Ah.
No niin. Mä määkö vielä saas niillä. 51. Wow. Onko tää niin täys osa? Oho! Meidän saa lenttää. Eiköhän tää ollut tässä. Ei muuta kuin testatkaan. Palaa.